a sorcerer named Zerok. This arrogant, pitiless man hated his fellow citizens for their simple and peaceful ways. So he raised an army of demons and set out to take the realm for his own. The king's champion, Sir Daniel Fortescue, led the militia in the battle against this unholy horde. Songs are still sung of how he spearheaded the charge deep into the accursed multitude. How demons fell before him like wheat before the scythe. And how at last, though mortally wounded, he destroyed the sorcerer utterly. Fortescue went down in history that day as the hero of Galamir. And a time of peace began, which was to last for 100 years. And then the sorcerer returned. Huh?
Morjesta taas kaikkia. Pitkästä aikaa taas pelivideo. Mulla nyt ei tässä hirveesti oo sillä tavalla oikea aikaa tehdä mitään läpipelujuttuja, mutta työt vie niin paljon aikaa ja ajattelin tässä demoa pelata Medievalia. Mun pitäisi ennakkotilata tää. Joskus pelasin Pleikka ykkösellä tätä. Eli tää on remake todennäköisesti siitä. Ajattelin tätä demoa vähän testata tässä ja katso millainen tää on. Ja tervetuloa mukaan. Mites teillä menee? Mulla menee ihan hyvin. Kuten sä totesin tossa, että työt vie aika paljon aikaa, niin ei tässä oikein mitään läpipeluja oikein oo viittinyt aloittaa. Mä oon yrittänyt kyllä kovasti tossa pelailla jotain peliä, mistä vois tehdä läpipeluun. Tää onhan noita vaikka kuinka paljon, mutta ei vaan ehdi sillä tavalla pelailee niitä, niin kokeillaan nyt tätä demosysteemiä. Mimmonen tää on? Mä meinaan kyllä ennakkotilata tän. Katsotaan sit tuleeko siitä erikseen mitään läpipeluta tai mitään tämmöstä. En tiedä striimaanko sitä sitten, jos aikaa on vaan. Mutta testataan nyt tätä, minkälainen tää demo on. Hienoa, että tästäkin on tehty kyllä tuo remake. Aika nousta tän. Taisitpa saada uuden tilaisuuden, kokeillaan sankarointia. Yritähän olla... No niin, tästä taas mitä tää sanoo. Se on hieno, että on suomenkielisestä nää. Siis tekstit. See? The hero of Gallimere who fell at the first charge. Kaatu ensimmäisenä rynnäkössä. Conspire to turn the arrow fodder into the savior of the day. But we know. Mutta me tiedetään totuus. Let it alone. Fate has given it a second chance. A chance to forget the ignoble truth. A chance to defeat Serac and live up to the legend. We hopes it does well. Tän demon lataamisessakin tuntuu, että olisi mennyt ikuisuus, kun saa sen tuonne koneelle. Okei. Okay. Oho, kolmio. Mitäs täällä on? Olet varmaan aika huonossa kunnossa. Mä oottun sen vuosisadan. Totuttele kryptassa uuteen elämääsi. Aha, mä irrotin oman käden näköjään. Toimiihan sekin näköjään aseena. Tässä täällä lukee. Löytämäsi aarteet lisätään kolikko summaasi. Kolikolla voi ostaa tavaroita ahnailta räystä pirukauppiailta. Selvä. Vau. 10 killinkiä vai mitä toi nyt on? Tässä täällä lukee. Kun olet valmis lähtemään kryptassa uloskäyntön eteishallin päässä, saat portit auki etsimällä riimukiven ja asettamalla sen oviaukon vieressä olevan koristeltuun käteen. Okei. Täälläkin on kirja. Löydät kallomerkin
meren eri kolkista elämänpulloja. Ne sisältävät samaa taikuutta, joka nostatti sinut levostasi, ja ne nostattavat sinut vielä kerran kuolleistasi. Kun elinvoimasi on vähissä, voit parantaa oloasi pulloa käyttämällä. Muista, että täyttää se aina kun voit. All right. Elämänpullo löytyi. Onko täällä vielä jotain meille? Hetkinen. Tarvitaan tähtiriimua, vai mitä siinä on? Tarvitaan tähtiriimua. Mitäs täällä? Heittotikarit löytyvät. Joillakin aseilla on tavattomia voimia ja kykyjä. Jokaisesta asetta kannattakin testata, jotta niiden sivukyvyt selviävät. Jotkin aseet toimivat heti, ja jotkin saattavat latautua hetken ennen kuin niiden täysin mahti paljastuu. Vai niin? Pidä painettuna ympyrä, niin saat... No toimii noin. Kilpi. Kuparikilpi löytyi. Matkoillasi Kallomeren halki keräilet monenlaisia tavaroita. Näet tavarat ja voit käyttää niitä katsomalla tavaraluettelosi. Siinä on myös Kallomeren kirja, joka kirjaa kohtaamasi asukit ja välittää nokkelia ja näkemyksiä, jollaisia vain ruumiiton ääni voisi laukoa. Aha. Vai oikein pikkumiekka löytyy. Nyt on niin hirveän pieneltä näytä, mutta... Paina niin vaihdat asetta ja näytän vasemmassa. No. Ja nyt meillä on tikarit. Meillä on miekka. Tähtiriimua löytyy, okei. Okay. Eli sillä me päästään sit siitä ovesta. Mitä täällä? Let it alone. Aha. Fate has given it a second chance. A chance to forget the ignoble truth. A chance to defeat Zarok and live up to the legend. We hopes it does well. It has risen again. Se on noussut uudelleen. Fortescue, see? The hero of Gallomir who fell at the first charge. The fog of war and the shrouds of time. Hienosti pää kääntyy melkein 360. The arrow fodder into the savior of the day. But we knows better. Eli nyt on sunnuntaipäivä, kun mä kuvaan tän. Eli onko nyt 60. Joo. Katsotaan, ehinkö mä tän laittaa sinne tupeen teille katsottavaksi. Me päästään tästä. Ei muuta kuin menoks. Etsi Sarok seuraamalla hänen kauhistuttavaa kulkuaan Kallonmeren halki. Löydä tuloskäynyt alueelta etsimällä hänen haisevan taikalimamaja jälkensä. Ja... No niin, päästään varmaan. Tosi toimii. Kapealla käytävällä näin mä kerran sukat. Dunning-krypta. Hautausmaa. Elikkä... Eiku. No, varmaan tänne sit. Vähän nyt lukee jo englanniksi. Tässä se muuttuu äkkiä englanninkieliseksi tuo teksti.
Take your first step, a hero, and slay his soul. Help it, choppies. Nää voi rikko. Saakohan näistä? Hyvin se juoksee ainakin. Tulee ihan niinku nuoruusajat mieleen. Uusi kallo. Tervetuloa takaisin rakkaaseen kallon mereesi. Löyhkävät ruumit ovat nousseet tanssimaan elottomien elävien kanssa, ja he ovat tanssia sinun raatosi päällä. Aha. Mutta nepä ei kuule tanssi minun päällä, vaan tanssi niitten päällä. No, tosta torjuu. Sinun seuraava pikkuinen valo on virvatuli. Salin sankarten ei pitäisi sekaantua kuolevaisten asioihin, mutta kun he kuulivat, että Sir Daniel Fortuke saisi tilaisuuden yrittää puhdistaa maineensa, he päättivät auttaa puutteellisen syvänäkösi kanssa. He will circle enemies, helping you direct your ranged attacks, but he'll also let you know what things might merit a closer look. Tässä tuolla päästäks? Ei, tästä ei päästä. Käsi. Älä karkaa. Nyt osui sen. Mikä saa? En ole vielä kerennyt edes ennakkotilaamaan. Mulla olisi niin monta peliä, mitä pitäisi ennakkotilata. Älä anna chompien masentaa. Hoida haavat astumaan tähän elvytyslähteeseen. Elikkä näin. Kiitos. Mites tää? Tarvitaan maariimua. Mites me saadaan maariimua? Onpas ihme nimiä, kaasuriimua on täällä. Maariimu löytyy. Noni. Ei muuta kuin tänne sit vaan. Tulkaa vaan, jumpot. Toin, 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 toin. 130. Toisinaan voi olla hyödyksi tarkastella maailmaa uudesta näkökulmasta. Muista pysähtyä ajoittain nautiskelemaan rakkaan kallomeren rauneudesta. Pidä silmät auki kiinnostavien asioiden varalta. Onhan tää aika nätin näköistä. Kaasuriimua löytyy. Värikäs peli tää ainakin on. Mikä toi alempi on? Ai se on toi kilpi juttu. Niin se hajoo se kilpi. Saakohan sitäkin paranneltua. Mä en kyllä muista tästä pelistä oikeastaan yhtään mitään. Voihan se olla, että ne on vähän eri lailla tehnyt kiukut kohdat. Silloin kun tää on tehty uudelleen. Nothing remains hidden under the gaze of an angel.
Ei paljon kannata tuota shieldia käyttää näköjään. Tässä käsitellään maljaa. Malja täyttyy hieman aina, kun surmat sielullisen vihollisen. Kun malja täyttyy, voit kerätä sen. Sitten todistat kelpoituksen ja pääset hakemaan uuden aseen pyhästä sankarten saalista. Kallomeren jokaisella alueella on kätketty malja. Ne ovat piilossa tai hyvin vartioituja. Vain todellinen sankari kerää ne kaikki. Tota ei saada vielä. Mennäis käymään täällä. No, annapas karkaa. Mä osuin siellä. Tässä täällä lukee. Elävä maailma odottaa näiden kalloporttien takana. Kukkula Mausseleumin. Valtias lasimaalausdemoni pitää kallovahvainta hallussa. Aha, tässä on päinvastoin tää kamerassa. Pana alas, niin menee ylös. Mihin se kaatui? Ei. Voidaanko muuttaa tuota kamerasysteemiä? Taitaa olla invertti juttu päällä tai joku tuommoinen. Ei tottunut, niin menee vähän hassusti. Paniikki tulee, niin painaa alas, niin meneekin ylös. Ja tästä voi ostaa tavaroin. Ostaa heittotikareita. Tarvikkeet. Ei oo muuta. Ei me nyt sitten tarvita ostaa. Tää peli on kyllä niin legendaari. Vähän tota elämän eliksiiriä, kun rupee olemaan vähän väissä. Aha, yes. Pulikoi vapaasti matalikoilla, mutta täällä turhaa yritä uida. Kelluminen voi olla hankala enemmän ja vähemmän kuolleille. Hei, mun miekka. Missäs mä näen, mikä on matalaa? Tässä varmaan. Ai se oli siinä. Meniköhän mä vähän liian nopeasti nyt tässä. Kiitos pelaamisesta. No, ei me nyt ennakkotilata tää, mutta ainakaan vielä. Mä tilaan sen, ennakkotilaan kyllä sen tässä ihan lähipäivän. Mun pitää nyt muutenkin tästä lähteä taas. Pikkuhiljaa eteenpäin, mutta kiitos jos katsoit videon. Ja jos siellä joku nyt jostain syystä haluaa tätä peliä nähdä lisää, niin mä pelaan tätä sitten läpi peluuta. Yritän joko striimaan sen läpi, tai sitten mä teen siitä videoita, let's play videoita. Mutta todella hyvä. Tykkään. Siis odotettua parempi. Mä en uskonut, että tää nyt ihan niin hyvä olisi ollut enää, kun ne tekee remakein, mutta on onnistunut kyllä näköjään tästä. Mutta tota, paljon jäi varmaan tutkimatta nyt tässä demossakin, mutta jätetään siihen kokonaisversioon sitten vähän enemmän niitä. Mun pitää tosiaan lähteä tästä kohta taas eteenpäin, niin
Ja huomenna taas töihin, että mulla on lauantai asti duuni, että katsotaan, miten tässä ehtii taas tehdä näitä videoita. Mutta musta tuntuu, että mä laitan tän nyt sinne YouTubeen ja sen jälkeen katsotaan, milloin ehtii seuraavan kerran tehdä video tai striimiä. Mutta palataan ja nähdään seuraavan striimin tai videon parissa. Se on moro! Yeah.